väsyttää niin helvetisti, että siinä ei oikein ehdi pelaillakaan mitään. Tai sitten jos tulee pelailtua, niin broken ehdottomasti. Edessä! Ollaan repsejä. Happy edessä! Edessä luki! Kaikki ulos! Edessä! Ammu se mortarimies! Ammu mortarimies! Edessä! Etuvase! Makaa! Dippa jes! Vasen! Se makaa siellä! Vittuun onni! Yes. Makaa edelleen! Lähti päälle ja... Vittu. Vitteri! Syksyllä 55. Mortarin vittu vieressä! Vasen puoli! Okay, I have to load on the first, sorry. Come back. Saa aivan tehdä. No siinä saa jutella. No niin! Mitä helvettiä? At Butcher's house is overrun and Aija! Vasen! situation looks pretty good. Vasen rinteessä! Onko radio jossain tässä lähellä? Etuvasen! Think you're gonna get quite a lot of contact with me. Not to run out that way. Takana! We're losing Akim Takana 1 cent. Mikko! Ammu se äijä tästä ennen! 1 Chevron Akim center. Makaa edelleen siinä! Edessä! Vasen edessä! Yeah, we Vasen have edessä! to push to the Vasen south of edessä! King Ei Central. vittu! We're on it. Renkaat paskana ukko mun Joo. alapuolella! Radio Bruce. Hyvä. Radio is bleeding. Mä blokkaan tän oven tästä! Butcher's house. Yeah, we just lost all our wheels. Laitto C4 joku! We really need a build an ammo on the gas station. On the way. Lower. Norttipuolella tulee sisään! Norttipuolella sisään! Yeah. Norttirakennuksella Jeppi! Norttirakennuksella Jeppi! Mun täytyy patsata. Vasen kulma! Vuod. Norttista sisään! Hyvä! Tässä alla! Mun alla! Taitaa maata! Hyvä! Miku raiskaa kaikki. Kiertää rakennusta vasen puoli! Tulee kohta Norttiin! Länsi! Noniin! Thank you, sir. Hei! You can do a full armor round. Tuli sisään! Nice. On the way. Joo, yksi sisällä. Okay, can we get a load of people to spawn on Hab on the King Central? Puoli siinä ulkopuolella. Hyvä! Hab marked accurate west of the Kim Central. Okay, I'm gonna RT that probably. Meillä taas Habi-rakennuksessa sisällä. On vai vielä? Patchaa ehkä. Yksin Siis my guy's digging radio currently. Niin siis se Norssi-aukko oli ainoa mistä ne pääsi sisään. Käppi tulee nyt, nostakaa aukkoja sitten kun kerkee. Medikki on vestilaidassa. Nortin maisin äijä. Tässä etelässä on vielä äijää. Rakennuksen eteläpuoli. X-masi varma. Is it clear now? Can we get the medic Inside up? is clear. Clear. Inside is Is clear. it clear? Yes or no? Inside is, I don't know about outside. I'm gonna RT that Hab and probably half a point. Engine is on fire, but Okay, you should have enough time to get out. Oli paha ryysi. Huomaako kuinka paljon helpottaa? I'm moving. You can drop it. Skotter reckon you can also Mitä ryömii tossa pellossa? Koskee tuolla. Tautista. Vauhti. Haluamme nyt sen ajoitin ulaan! Oh my god. Ralli veivi 15. Fopi menee veivi. 7, are we gonna get a double neutral on this? Ja mitä vittua? Yes, we are going to get double neutral like 1%. Okei, tähän meni hyvin. Tarttis noi kaikki ajoneuvot sitten sinne. Hätäpaskat tykistä. Tupla neutraali. Mä ammuin noita I tonne would suggest getting inside peltoon. if you're on the Kim Central. Kannattaa Yeah, you varautua should be sitten siihen outside veivi puolelle, like koska direct blast where you take damage if you're not behind a wall. radian tulee Maruka. Radio lead.
Hopi Can one of PC give a lift for squad 11? For squad 5, squad 4? Tarvitsee joku aina. Joo, siellä niitä juoksee. Tulee myös sautti vestistä. Tuolla on tykki. Vai mikä tuolla? Saiko se sen tosta sautista? Siis miten voi olla? Tai saada se toinen. Eiks niillä oo se kenttätykki? Niin, mutta onks sillä toinen Hopi siellä vai? sitten? Maybe later. Meillä on varmaan. Tuleeko ne vestistä enimmäkseen vai eastistä? PMP1. Joka puolelta ja PMP1 on tuolla mun observalla. Ihan täysin mulla. Pointti. We have PMP1 north east of Butcher's house. Jyp. Sinne ei sitten ennen pääse täältä ennen kuin toi tää on ammuttu. Joo, tuolla on tulossa apua. Yeah, that's good. Nearly done. Elikkä IGT-tähän on ammoa siinä ja patti. Joo, vesien märkä. Se on siinä mulla. Liikkeelle iisti. PMP1 is moving east from Butcher's house.